No kyllähän tämä on äärimmäisen kova isku ja kyllähän tässä nyt tavallaan joudutaan laittaa kaikki meidän pelikirjat uusiksi. Se sota itsenäistä valtiota vastaan, jota me ei kukaan osattu kuvitella, että tapahtuisi. Tämä tragedia on todella suuri, yllätys on suuri, seuraukset on järisyttävät monessa mielessä. Mutta samalla se tarkoittaa myöskin tosiaan sitä, että me joudutaan miettimään koko maailmaa, että missä ympäristössä me toimitaan tässä näin. Me ollaan totuttu siihen, että rauha, hyvä tahto on kuitenkin se, mitä tavoitellaan joka puolella, mutta nyt joudutaan miettimään sitä, että mihin jotkut maat on menossa tässä tilanteessa. Äärimmäisen vaikea kysymys. Ja valitettavasti tuntuu vähän siltä, että nyt se, mutta oikein hyvä vaihtoehto, jossa me saataisiin asiat jäämään taakse nopeasti, niin on vaikea nähdä. Eli kyllä tässä riskit on siihen, että tämä pitkittyy, hankaloituu. Putin on ajanut itse aika lailla nurkkaan, jossa hänen on vaikea perääntyä. Toisaalta koko muu maailma on häntä vastaan, länsimaat on häntä vastaan tässä näin. Ja ajaa siinä mielessä niin kuin todella vaikeasti asemaan Venäjän, Putinin totta kai itsensä. Ja tässä niin kuin se kompromissin löytäminen on kyllä vaikeaa. Eletään toivossa, että jotain löytyy, mutta ei se niinku ihan nurkan takana näyttäisi olevan. No markkinat aina peilaa sitä, että missä maailma menee. Nyt meillä on niin paljon epävarmuutta. Meillä on selkeitä takaiskuja tässä tullut. Joudutaan tosiaan kyseenalaistamaan niitä ajatuksia, mitä on ollut. Niin tässä tilanteessa markkina luonnollisestikin laskee kautta linjan. Venäjällä osakkeet on romahtanut, rupla on romahtanut. Se on täysin ymmärrettävää. Ja kyllähän tässä tosiaan niin epävarmuutta riittää jatkossakin. Tässä kohtaa ei ole nyt se kiire rynnätä sinne sijoittamaan. Ennemminkin ehkä kannattaa pitää nyt niistä sijoituksistaan kiinni, katsoa miten tämä tilanne kehittyy. Toivotaan, että se menee parempaan suuntaan ja sitten saadaan parempia ostonpaikkoja tuolla, mutta kyllä tässä kohtaa niin aika lailla malttia ja varovaisuutta suosittelisin.